Tapasin Veeran ensimmäisen kerran vuonna 2013 syksyllä. Se oli täällä kirkolla yhden jumalanpalveluksen jälkeen kahvitilaisuudessa. Istuttiin siinä kahvipöydässä. Siinä oli Veeran veli ja sitten siinä oli muita ihmisiä ja sitten mun vieressä oli tyhjä paikka ja Veera tuli siihen sitten. Ja mä nousin siitä sitten seisomaan tervehtiäkseni Veeraa. Siinä hetkessä kun me käteltiin, niin musta tuntui siltä, että ihan kun mä olisin sähköiskun saanut. Ja sit mä kyllä jäädyin ihan totaalisesti sen jälkeen muutamaksi hetkeksi. No, omien muistikuvieni mukaan tapasin Jarin ensimmäistä kertaa uutena vuotena 2013-2014. Olin ystävän luona uutta vuotta viettämässä ja mun veli toi kaverinsa Jarin sinne. Ja siellä vietettiin iltaa, laitettiin jotain syötävää ja käytiin yöllä soutamassa. Oli semmoinen uusi vuosi, että me mentiin järvelle ja katteltiin uuden vuoden raketteja sieltä järveltä käsin veneestä. Niin semmosesta, että kun me tultiin sitten aamuyöstä takaisin sinne ystävän kotiin, niin sitten me katsottiin Itse ilkimys, joka on mun mielestä älyttömän hyvä elokuva. Ja muut jotenkin tuntui jo vähän niin kuin väsyvän ja niitä ei oikeastaan kiinnostanut ihan kauheasti se elokuva. Mutta sitten Jari katsoi sitä elokuvaa ihan innoissaan ja sitten se sillai hiritti samoissa kohdissa kuin minä. Ja se oli mun mielestä tosi semmoista, se oli mun mielestä sulosta hiritystä ja mun mielestä oli hauskaa, että oli joku, joka kanssa pystyi katsomaan. Musta tuntuu, että mä ihastuin tai kiinnostuin Jarissa nimenomaan juuri tähän tämmöiseen, ihan tämän elokuvan kautta ja tähän tämmöiseen huumorin tajuun, että se natsasi kohilleen. Ja sitten Jari kirjoitti mulle sähköpostia muutaman kerran kevään aikana. Kun Jari kirjoitti, niin ne oli hirveän semmoisia itsenäisiä ne viestit, ne oli miellyttävästi kirjoitettu ja niissä tuntui semmoinen, että vaikka mä en vastaisi, niin Jari elämä ei kaadu siihen. Että joku semmoinen vahvuus, semmoinen henkinen vahvuus ja semmoinen itsenäisyys. Ja sitten kun alkoi oppiin tuntea Jariä enemmän, niin koen, että hän on tosi suloinen luonne. Ihastuttava ja suloinen luonne on semmoinen, mitkä on alkuunsa ollut sellaiset todella innostavat adjektiivit, joilla olen häntä kuvannut. Ja sitten siitä eteenpäin mä ihailen Jarin kädentaitoja, hänen työtään ja sitten semmoista tiettyä semmoista, mun mielestä Jari ei ole yliahkera, siis sillä liian, että semmoinen että ei ole semmoinen työnarkomaanitapaus, mutta koen, että toimelias tarttuu työhön ja tekee sen ja myös sitten pystyy lepäämään. Veerassa ihastuin ihan ensimmäisenä varmasti ulkonäköä, koska se on se mitä ensimmäisenä näkee, mutta huumoritajuun, aivan mieletön huumorintaju ja sitten semmoiseen empaattisuuteen ja yleensäkin hänen luonteeseensa. Hän on niin aito ihminen ja kaikin tavoin tosi ihana. Hänellä on kauniit silmät ja ihana hymy. En tiedä, onko se hassu piirre muuten, mutta mikä mun elämään on semmoinen hauska juttu tässä seurustelussa, niin kun mä itse olen semmoinen ihminen, että mä myöhästyn tosi usein, niin sitten tämmöinen iloinen asia on tapahtunut, että Jari myöhästelee myös ja Jari myöhästelee vielä enemmän kuin minä. Eli aika monissa tilanteissa, kun ollaan menossa jonnekin, kun sovitaan joku aika, niin minä oonkin ajoissa tai ainakin aikaisemmin paikalla. Ja sitten mä ootan kärsivällisesti
Ja mä oikeasti otankin kärsivällisesti, koska musta on ihan kiva, että joutuu ottaa jotain muuta eikä aina kaikki joudu ottaa mua. Tää on musta hauskaa. Veerassa on paljonkin hauskoja puolia, mutta yksi semmonen on, että Veera on aika herkkä panikoimaan erilaisista asioista. Ja yksi hauska tapaus sattui silloin hyvin alkuvaiheessa, kun tapailtiin, ja laitoin sitten Veeralle joskus tekstiviestin, että lähtisitkö niin kanssani moikkaamaan Jannea ja Ainoa ja lapsia. Ja sitten Veera oli mennyt ihan paniikkiin siitä viestistä, kun hän luuli, että mä oon niin kuin esittelemässä Veeraa jo jollekin niin kuin sukulaisilleni, vaikka me ei edes vielä seurusteltu. No sitten Veera kuitenkin suostui siihen, ja sitten selvisikin, että Janne ja Aino ja lapset olivat joutsenia, jotka asustelivat Aulangolla. Niinpä kävimme katsomassa joutsenia Aulangolla. Ja Veera oli ihan paniikissa. Naimisiin meno tuntuu aika rauhalliselta. Olen panikoinut matkan varrella tosi paljon ja kauheasti käynyt jotenkin prosessia. Joku mun ystävä sanoi, että yleensä tommosia prosesseja käydään vasta kun on ollut naimisissa 10 vuotta. Mä oon käynyt niitä jo tässä niin kuin heti alkuun. On ollut aika kauan aikaa itekseen, eikä ollut hirveän semmoista selkeää oloa siitä, että mä menisin koskaan naimisiin. Niin sitten kun yhtäkkiä tämmöinen suhde sitten alkoi syntymään, niin sitten on joutunut aika lailla prosessoimaan sitä. Niin musta tuntuu, että tässä reilu vuosi me ollaan niin kuin tapailtu, niin tänä aikana on niin kuin kerennyt käymään yllättävän paljon asioita läpi itsensä kanssa ja yhdessä. Niin mulla on niin kuin nyt semmoinen aika rauhallinen olo, että tuntuu, että on tekemässä oikeaa päätöstä elämässänsä. Tää ei ollut nyt yhtään romanttista. Niin musta on myös, eli nyt mä sanon jotain romanttistakin, niin musta tuntuu hyvältä mennä Jarin kanssa naimisiin. Mun mielestä meillä on kivaa yhdessä. Ja musta tuntuu, että meillä on mahdollisuus olla ihan onnellinen pariskunta ihan tonne elämän loppuun asti. Kyllähän naimisiin meno tuntuu jännittävältä, mutta todella niin kuin ihanalta ja odotan sitä kyllä kovasti. Että se ajatus siitä, että sitten on niin kuin ihminen, kenen kanssa saa jakaa kaikki asiat ja joka on siinä rinnalla koko loppuelämän, niin se tuntuu kyllä niin kuin äärettömän ainutlaatuiselta ja hienolta. Ja tulee hyvin niin kuin etuoikeutettu olo ja olen hyvin kiitollinen Jumalalle ja Veeralle.